No kuka sinä sitten olet? Oletko sinä se tonttu Roopenberg, joka asuu siellä Rööpenbergin vuorella ja joskus kieri alas tänne maan ja siltä henki salpaantuu ja sitten se nostaa kädet pystyyn ja katsoo niin kuin pöllönpoikainen, joka putoaa puusta. Mutta onpa outoa. Ja kohta nousen ja räpyttelen ja lennän takaisin pesään. Semmoiselta sinä vähän näytät, tonttuseni. Onpa meillä suuremmoinen kunnia tavata tänään myös hiiri haha, joka valitettavasti kun ei saanut ennakkovaroitusta on pukeutunut ihan tavallisiin vaatteisiinsa. Menepäs tonttu Rööpenberg vaikka samaan kuvaan. Sinun ei tarvitse sanoa mitään. Hiiri haha on käynyt torilla ja ostanut palan makkaraa. Juusto oli loppu taas. No, nykyaikainen hiiri kyllä syö makkaraakin. Ja hiukan viiksivahaa piti ostaa. Silmänkirkastetta ei tarvitse, koska hiirellä on silmänkirkastetta syntymästä asti. Koko elämäksi. Sitä riittää. Mutta näin hienoa hattua ei hiirillä ole syntyessään. Tämän näin hienon hatun teki hiiri hahalle. Täti Amalia tietysti. Hahan oma täti Amalia. Ja täti Amalia sanoi, että et sitten likaa sitä. Älä koskaan käytä sitä, se voi sotkeentua. No, me emme kerro täti Amalialle mitään tästä hatusta. Hiiri haha nukkuukin